5, 4, 3, 2, 1. Aja. 70, vasen 3, 50. Oikee 5. 130. Lyhyt vasen jatkuu, vasen 5. 100. Oikee 5. 150. Oikee 6. 170. Oikee 6 ja vasen 6. 100. Vasen 5, 3 osaa. Viiskymmentä. Oikee 3. 120. Nyppy ja oikee 5. 70. Vasen. Vasen 4 ja oikee 4. 70. Vasen 4 jatkuu, vasen 4 miinus. 200. Oikee 3. 50. Oikee 5. 121. Oikee 6. 100. Vasen 6. 100. Nyppy ja oikee 6 miinus. 230. Vasen 6 ja oikee 6. Ja vasen 4. 151. Oikee 4 pitkä. 170. Vasen 5 miinus. 100. Oikee 6. 120. Vasen 4. 50. Oikee 6. 101. Vasen 6. 70. Oikee 6 pitkä. 100. Vasen 5 plus. 70. Oikee 6 ja yli 90 vasen. 150. Oikee 5. 201. Nyppy. 120. Nyppy ja vasen 6. 120. Vasen 5. 120. Vasen 6. 50. Oikee 4. 121. Oikee 4. 121. Vasen 5. 70. Nyppy oikee 6. 70. Vasen 5. 120. Oikee 3. 150. Nyppy. 120. Vasen 4 ja oikee 5. 50. Vasen 4. 80. Oikee 5. 150. Vasen 5. 70.
Oikee 6. 70. Oikee 6. 50. Vasen 5. 150. Oikee 5. 170. Vasen 4 miinus. 50. Oikee 4 miinus. 301. Vasen 6 ja oikee 4. 251. Nyppy. 151. Vasen 6. 250. Nyppy vasen 6 miinus. 80. Vasen 6. 100. Oikee 3. 80. 90 oikee. 100. Oikee 4 ja vasen 4 sumppu. Ja oikee 4. 150. Vasen 4 plus ja oikee 4. 100. Vasen 5. 170. Oikee 5 plus. 100. Vasen 5 sumppu ja oikee 5. 170. Oikee 6 ja vasen 5. 80. Nyppy oikee 6. 251. Oikee 4. 130. Vasen 5. 101. Oikee 6, 180. Nyppy, 100. Oikee 6. 250. Vasen 6. 150. Vasen 6. 80. Nyppy, 80. Oikee 5 ja vasen 3. 70. Oikee 5. 121. 90 vasen. 270. Vasen kuin sumppu. 200. Vasen 4 plus jatkuu vasen 6. 120. Oikee 6 pitkä kirraa lopussa. 150. Lyhyt vasen 421. Vasen 5. 70. Oikee 4 pitkä. 751. Tupla nyppy, muista linni. 120. Nyppy 50, oikee 6 ja 90 vasen. 70.
Nyppy oikee 6, jatkuu oikeemis pitkä. 130. Vasen 4. 50. Vasen 5, jatkuu, nyppy ja vasen 5. 150. Oikee 5 pitkä. 80. Nyppy ja oikee 5. 150. Vasen 5 lopussa yli nyppy. 201. Oikee 5 jatkuu, oikee 4. 150. Nyppy. 170. Nyppy vasen 6, miinus. 100. Vasen 5. 100. Vasen 5 ylös. Päältä 100. Oikee 5 pomppii. 150. Vasen 4 pitkä. 100. Oikee 5 plus. 170. Nyppy 100. Nyppy 80. Nyppy 150. Vasen 6 yli nyppy. 350. Nyppy 100. Vasen 6. Ai vittu. Kävikö kippasti?